pyykkitelillä. No, vanhoja aikoja kunniaksi jätetään se siihen tällä kertaa. Oikein hyvää päivää katsoja Tronibox tässä. Oikein hyvää päivää katsoja. Oikein hyvää päivää katsoja Tronibox tässä. Oikein hyvää päivää katsojat. Mun nimi on Ronibox ja tervetuloa katsomaan Ronibox Showta. Tällä kertaa mulla löytyy teille taas kolme mielenkiintoista uutista. Ensimmäisenä minä kerron teille Ylen uudesta sarjasta nimeltä Nörtti Dragon Slayer 666. Ei pysty pelaa. Mikä tossa tukkaa? Ihan kuin et potta ois lätetty sun päähän. Ai on vaan. En mä huomannut. Onko sun noin paska itsetunto, että sun pitää boostata egoistis samalla viatonta ihmistä? Jonka kanssa tää Ronibox Show on tehty yhteistyössä. Toisen uutisena meillä löytyy ehkä kaikkien aikojen huonoin peliarvostelu koskaan, ikinä, kautta aikoin, maailmassa. Se on tosi rankkaa, kun pitää aina videoihin keksiä tämmönen niin kuin tosi vahva ilmaisu siitä, että joku on jotenkin huono tai hyvä. Maailman huonoin, kaikkien aikojen paras, ihmiskunnan pelastus. Hei, tota mä en ole itse asiassa varmaan käyttänytkään. Varattu, kukaan teistä ei saa käyttää tota noin, okei. Okay. Ja kolmantena puhutaan epäonnistuneesta yleisösurffauksesta, jonka teki muusikko kautta räppäri kautta artisti. Ne on varmaan kaikki sama asia. Ja sanotaan, että se oli vähän cringe. Pitemmittä puhetta, eiköhän mennä ensimmäisen uutisen pariin. 30. päivä 8. vuonna 2007. Ensimmäinen osa Nörtti-sarjaa tuli YouTuben maailmaan. Ja siitä syntyi saman tien koko SuomiTuben kulmakivi. Tämä Nörtti 1 oli ensimmäinen osa sarjaa, missä kuvattiin tämmöisen nörtin, jota kutsuttiin myös nimellä Dragon Slayer 666. Elämää. Mä en oikein tykkää liikunnasta, kun mä en oikein hyvä siinä. Mutta ATKs mä oon hyvä. Mä oon parempi kuin meidän opettaja. Missä tää Dragon Slayer pelasi tosi paljon ja sen vanhemmat oli siitä tosi huolissaan. Ja oikeastaan ehkä kaikista kiinnostavin juttu siinä oli se, että ei tiennyt, että onko se totta vai ei. Katsoja jäi ite miettimään, että onko tää niinku totta. Ja oikeastaan mä edelleenkään oon ihan varma, mikä on se oikea vastaus. Kuitenkin vuonna 2010 marraskuussa tuli sitten neljäs osa tätä Nörtti-sarjaa, jonka jälkeen koko homma vähän niinku katosi. Dragon Slayer vaan katosi jonnekin, kukaan ei tiennyt, että minne se oikein meni. Kunnes. 2017 kesällä Dragon Slayer 666, itse toi on kiva sanoa, teki paluun Ryminällä. Dragon Slayeria nähtiin esimerkiksi Ylen e-urheilulähetyksessä. No, Nukessahan ensinnäkin kaikki kulminoituu siihen pihan kontrolliin. Ei kulminoidu. Hei, Järkkäri, sano Järkkäri tänne. Mä näytän. Järkkäri tänne. Järkkäri tänne, joo. Ole hyvä ja poistu tai käytä poistu. Ole hyvä, mulla on juttu. Ole hyvä ja poistu nyt. Jengi on suolasta! Ja varmasti moni myös teistä on huomannut, että Dragon Slayer löytyy nykyään myös YouTubesta. Ja se on ehkä pikkasen muuttunut siitä ensimmäisestä Nörtti-jaksosta 10 vuotta sitten. Tavallaan mä oon keulakuvana tämän suomalaisen e-urheilukulttuurin luomisessa. No kuitenkin tänään 60. tää Nörtti Dragon Slayer 666-sarja lähtee käyntiin, missä kuvataan matkaa Dragon Slayerin unelmaa kohti, joka on, että siitä tulisi maailman paras e-urheilija koskaan. The legend is back. Ja sitten hypätään saman tien seuraavaan uutiseen, joka on myös peliaiheinen. Ihan vaan sattumalta tässä ei ollut mitään connectionia. Pelikriitikot tai journalistit on ollut tosi kovan kritiikin kohteena viimeiset, no, niin kauan kuin niitä on tehty. Game critics fucking suck! Se vaan menee niin, kun joku uusi peli tulee, niin sitten nämä pelikriitikot saa sen pelin ensin käsiin, ja sitten kun ne pelaa niitä, niin eihän ne voi haukkua niitä pelejä, koska ne on saanut sen peli etukäteen, ja sitten jos se pelifirma julkaisee jotain uusia pelejä tulevaisuudessa, niin jos sä taukunut niitä jotain peliä, niin et sä varmaan saa niitä tulevaisuudenkin pelejä. Ja se oikeastaan liittyy myös tubettajiin. Mäkin oon saanut muutaman pelin esimerkiksi EA:lta, niin en mä nyt mene pelaa niitä ja haukkuu niitä pystyyn, jos ne on huonoja ne pelit. Täällä on nykyään tämmönen menu, että täällä on jotain eri paikkoja, mihin pitää mennä. Mä inhoon semmosia. Ilmaako se jo EA:lta tullut viestiä vähän aikaan? No ei ne oo kyllä ollut huonoja pelejä, mut kuitenkin siinä on semmonen pieni yhteys. No kuitenkin tämmönen sivusto nimeltä Venture Beat teki tämmöisestä uudesta pelistä nimeltä Cuphead. Tai no siis tälleen lontooks Cuphead. Kattokaa, mä saan nykyään englantia. Venture Beat nimiseltä sivustolta tämmönen Dean tai Dean. No niin, se meni siinä. En mä osaakaan. Dean-niminen pelikriitikko sitten testasi tätä Cupheadia ensimmäistä kertaa. Ja sanotaan näin, että se ei osannut oikein pelaa sitä. Tosiaan tässä ei ollut mitään pelintestausselostusta, joten mä voin selittää. No niin, tässä näin ollaan ensimmäisen hypyn kohdalla. Mitäköhän tässä pitää oikein tehdä? Tässä on tämmönen pylväs. Mitäköhän tästä pääsee ohi? Tosta selvästi pitää mennä yli, mutta miten se oikein onnistui? Sen tavoitteena oli läpäistä tutoriaali ja ensimmäinen taso. Tiivistettynä siellä kesti 26 minuuttia ja se ei läpässy ees ensimmäistä tasoa. Eihän tosta pääse yli. Täällä on varmasti joku salaovi täällä alhaalla. Ehkä jos mä yritän tunkea täältä alhaalta läpi, niin ehkä mä pääsen tästä. Oh my god, niin kun se...
Siinä on niinku valmiiksi tommonen humoristinen musiikki taustalla. Ja etkö sä nyt Dean herranjestas nää, siinä näkyy. Paina Y-näppäintä. Se taisteli ensimmäisen hypyn kanssa 1.5 minuuttia, ja varmaan ensimmäinen minuutti meni siihen, että se ei edes niinku painanut kertaakaan sitä Y-näppäintä. Ja tommonen kohta vielä peleissä on niin klassinen, varmaan 50 vuotta sitten tehtiin peli, missä oli samanlainen juttu. Et voi hypätä vierestä, sun pitää mennä vähän taaksepäin ja hyppää jostain korokkeelta toiselle korokkeelle. Helppoa. Mut ei, tää Dean, se ei vaan keksi tätä juttua. No loppujen lopuksi tää Dean kuitenkin pääsee läpi tästä yhdestä tutoriaalikohdasta ja on aika hypätä ensimmäiseen levelliin. Deanin tavoitteena on läpäistä ensimmäinen levelli ja no se ei ensinnäkään läpäissy sitä ja 26 minuutin aikana kun se kuvasi sitä peliä, se kuoli 31 kertaa. Sä oot niinku pelikriitikko työksessä ja sä et osaa pelaa yhtään tollaista niin peruspeliä. No okei, joku siellä nyt ehkä voi olla silleen, että Roni, miksi sä nyt puhut pahaa tosta Deanista, että se vaan yritti parhaansa ja ei kaikki ole hyvin pelaa kaikkia pelejä. Mut herranjestas, jos sä oot ollut yli 20 vuotta pelikriitikko alalla ja sä et pääse tutoriaalikenttää läpi, niin ei silleen, että et osais työtäs, mut et sä osaa. No sitten kun tää homma lähti viraaliksi ja kaikki alkoi haukkumaan Venture-veattia, tuli ihan hullusti dislikeja sille videolle, niin sitten ne vaihtoi sen videon nimeä, että joo, Dean ei osaa pelaa, ja sit siellä videon tiedoissa oli hirveän pitkä teksti, että joo, ei Dean osaa pelaa, ei se vaan osaa. Eikö se olekin hauska juttu, älkää please vihatko meitä. Ja sitten ne myös julkaisi videon, missä tää Dean läpäs sen kohdan ja läpäs sen ensimmäisen tason 4 minuutissa. No niin, taas mennään tässä samassa kentässä, älä nyt please mogaa, tää on niin nollas, mutta no niin, ei taas totta kai meni pieleen. No toinen on, ei taas kerran, no kolmas kerta. No okei, tällä nyt mennään. Eka sä kokeilet sitä peliä 26 minuuttia ja sä et pääse puoleenkaan väliin. Ja sit sä julkaiset toisen videon, missä sä läpäset sen 4 minuutissa. Entä jos sä olisit vaikka kokeillut ensin vähän sitä peliä ja testannut, että miten se tutoriaali edes läpäistää? Tämmönen pieni vinkki. No joo. Kuitenkin tässä tilanteessa tää Dean ja ylipäätänsä Venture-veat sai tosi paljon vihaa. Kuulemma kaiken näköisiä tappouhkauksia, sun muitakin tuli tätä Deania kohtaan. Ja se oli ehkä se ongelmakin Deanillä, kun se alkoi vetämään tämmöstä victim cardia tai uhrikorttia tälleen suomalaisittain. Se oli jotakuinkin silleen, että hei okei, mä en osaa pelaa, mut ei se oikeuta sitä, että voitte haukkua mua ihan miten sattuu. No, jos sä sanot netissä, että älkää haukkuko mua, niin mihin se johtaa? A. Kaikki lopettaa sun haukkumisen. B. Kaikki alkaa kehumaan sua. Vai C. Kaikki alkaa haukkumaan sua entistä enemmän. Kyllä, sua haukutaan lisää. Jee! Turpaa. Isäs koitti tehdä jotain, mutta ei ollut mitään aikaa. No, ton tarinan opetus kuitenkin varmaan on se, että monen unelma on varmaan tulla isona peliarvostelijaksi, mutta ei se ole niin helppo ala sittenkään. Etenkään, jos ei osaa pelaa tommosia peruspelejäkään. Okei, niin mä jätän ton Deanin rauhaan. Ja kolmantena uutisena meillä löytyy, niin kuin minä lupasin, epäonnistunut yleisö. Hyppy. Mä mietin niin pitkään, että mitä tätä voi kutsua tälleen suomeksi, koska se on englanniksi crowd surfing, eli yleisösurffailu. Ei mikään juttu toimi suomeksi. Suomen kieli on ihan tyhmä. No kuitenkin tää artisti Post Malone, minkä varmasti moni teistä myös tietää, se on ollut tuolla top 50 Spotify-listalla aika korkealla tässä viime aikoina. Etenkin se uudella biisillä nimeltä Rockstar, mitä se oikeastaan laulikin tässä videossa. Joka ehkä tekee sitä vielä kringemmää, että se laulaa sitä, että se on rockstar ja sit, no joo. Kattokaa mitä kävi. Post Malone hyppää yleisöön ja kukaan ei ota kiinni. Voisi nyt vähän miettiä kuitenkin, se on 185 senttiä pitkä, se painaa varmaan joku 100 kiloa ja se hyppää yleisöön tolleen, ottakaa kiikken voi. No okei, mun puolesta voi heittää kyllä sen nykynuoret kortinkin tähän väliin. Tyylin koko eturivillä oli kaikilla kännykät kädessä, niin miten ne ottaa kiinni jonkun 100-kilosen miehen siinä samalla? Voi näitä nykynuoria, kun pitää koko ajan olla se hälypuhelin kädessä. No mut hei, come on, koko yleisön pitäisi olla täynnä jotain bodybuildereita, että ne pystyisi ottaa tommosen kaverin kiinni. Mutta onneksi ja oikeastaan ihmeeksi kukaan tässä tilanteessa ei loukkaantunut. Ja koska varmasti moni myös teistä tietää, tää Post Malone on tosi rento tyyppi. Ja se oikeastaan twiittasi siitä sitten jälkeenpäin sen shown jälkeen, että felt like Jack Black in School of Rock tonight when I stage dived and nobody caught my fat ass. Wish I had Lil Uzi body. Eli siis blablabla se vaan sanoi, että olipa vähän noloa, että mä hyppäsin yleisöön ja kukaan ei ottanut kiinni. Mut nykymaailmassa moni artisti olisi voinut vaikka hermostua tosta noin tai lopettaa koko konsertin siihen, mutta kun Post Malone hyppäsi sinne yleisöön ja kukaan ei ottanut kiinni, niin ei se mitään, se vaan jatkoi laulamista. Joten siis Ronin respektit sinne. Mutta eiköhän tää uutisvideo ollut tässä näin. Käykää ihmeessä tsekkaa tää nörtti Dragon Slayer 666-sarja. Linkki löytyy descriptionista. Kerrankin joku sarja, joka samantien niin kolahtaa suoraan mua sydämeen, koska mustakin joku päivä piti tulla
pro-pelaaja, mutta ei oikein rahkeet sitten riittänyt. Mä keskityn tähän YouTubeen. Dragon Slayer, keskitys siihen e-urheiluun, okei? Okay. No joo, mennään seuraavassa videossa. Se on moro. Ei tarvitse teidänkään vanhempia hävetä silmiä päästä. Se oli mun pallo!